Jos sanoo näistä nyt puimakoneista, täällä mun koneella tää ainakin sujuu hienosti. Toiset sanoo, että se kietoo, mutta mulla nyt ei ole tähän mennessä. No viime vuonna oli ongelmia kietomisen kanssa, mutta ei sekään ollut kuin 3 puhdistuskertaa. Että pitkään sänkeen kuin pui, että saa siemenet talteen ja muutahan ei tarvitse koneeseen mennä. Ja tää on tämmöstä manuaalista puimista, kun ei voi käyttää automatiikkaa, kun puidaan niin korkealta. Niin just. Paljon arvelet, että tästä tulee nyt hehtaarilta? Mä en nyt oo osaa sanoa, tai siis kun mä jotain voin arvata, niin. Mutta mulla meni monitori hajosi tästä koneesta ja mä en näe nyt satoa sieltä. Mä en oo kerinyt niitä kaivaa sieltä näytöstä, mutta mä sanoisin, että tästä varmaan joku ehkä 600 kiloa voisi tulla. Okay.